tänään vähän täytyisi tallissa siivota. Sen verran, että saa montun puolen vapaaksi. Ja sitten Plymouthiin on tuon ovipahvit laittanut paikalleen. Ja täytyisi tehdä tuohon kuskin puolelle. Tai se nyt on väliä, kun mihin sen tekee. Niin tuo ikkunaveivin nuppi. Se on kadonnut aikoja sitten sorvata siihen uusi nuppi ja silleen pikaisesti saa sen. Siinä on aika vaikea veivata, kun ei ole kun se veivin tynkä vaan jäljellä. Ja sitten montun päälle toi Honda pitäisi ajaa. Kuivumaa saadaan sitten huomenna lauantaina. Tytär putsata sen, siivota ja tehdä vähän huoltoa siihen. Ja sitten täytyykin ajaa sen jälkeen pesee samaten huoltoa, pikahuoltoa. Ja saa olla sitten sunnuntai innasti siinä ja sitten onkin Nissanin vuoro. Tässä se viikonloppu sitten meneekin. Semmosta on tälle perjantaille ja sitten viikonloppu.